On normaali kaunis päivä puistossa. Lapset pelaavat jalkapalloa ja vanhukset istuskelevat ja rupattelevat keskenään, kunnes hirmuiset kekkulit aikovat pilata päivän tuhoamalla puiston. No niin, nyt tuhoamme puiston. Niin. Kiitos te olette. Me olemme mahtava kekkulikaksikko ja tulemme tuhoamaan puistonne. Miksi? Siksi, että saisitte kysyä. Hehehe. Apua, en pääse alas täältä. Taidanpa soittaa Samille. Ring ring, ring ring. Kappas, joku soittaa. Haloo, täällä Sami. Mitä? Joku tuhoavat puiston. Selvä, tulen heti. Mitähän täällä Sami? Joku tuhoavat puiston. Meidän pitää mennä sinne nyt heti. Mitä te täällä teette? Ai me vai? Tuhoamme puistoa. Odottakaas vain, me näytämme teille. Ei, apua! Hehehe, olipa helppo voitto. Te ette ole vielä voittoa nähnytkään. Ei apua, minä putoan. Röst. Hehehe, nyt me lähdemme pois paikalta. Minne he katosivat? Niin, minne ne menivät? Menkööt minne menevät, me lähdemme heidän peräänsä. Se oli lähellä. Niin oli. Mitä meidän selkämme takana tapahtuu? Voi ei! Se taas! Mepä juuri! Nyt! Kuolkaa! Ai, minä antaudun. Minä myös. Päivän opetus. Ilkivalta ei kannata. Ensi kertaan, kaverit. Your time was frozen, now you got something to say.